Ja he päivänkin taas täällä Espoor 3, ja nyt jatkamme Sims 3. Viimeksi oli tunnin jakso. Niin Espoor ei näkään vieläkään tykkää muroistaan. Nyt on syksy. 11 päivän päästä alkaa talvi. Ja 7 päivän päästä on synttärit. Hyvä, sehän on valon mainiota. Mutta niin, ehkä mä lähetän tästä sitten pikkuhiljaa töihin. Niin mä en saanut teitä viimeksi tietoja, että mihin mentäis, joten mä päätin sitten itse, että niin menen tänne ulkoasun remonttia hoitamaan, vaikka nyt onkin sadessa, niin ei se välttämättä haittaa. Kyllä me ulkoasun remontti silti hoidetaan vapaa-ajalla. Nyt voitais tänään maalata, jos keretään, koska niin kaikki muu päivä se on jäänyt vähän pois, kun me on oikein keretty. Mutta tosiaan Sims 4 on tullut, ja niin toivottavasti jaksatte katsoa tätä Sims 3:stakin vielä. Omasta mielestäni Sims 4 ei ole semmoinen peli, mistä mä varmaankin ihan ihastuisin siihen, niin mä ostan todennäköisesti sen sitten, kun se halpenee. Joten niin, koska tämä on pelikanava, niin mä pyrin tekemään mahdollisimman monesta pelistä videoita, mutta en tietenkään pysty kaikista tekemään. No niin, eli siis ulkoasun remontti. Keskustelen asiakkaan remontissa. Talo on ulospäin tosi kulohtanut. Haluaisin naapurien arvostavan hyvää makoinen, mutta pelkään nyt, ettei minulla ole sellaista. Oh! No ei varmaan olekaan. Voisitko remontata tällä niin, että naapurikin vaikuttuisivat? Ketkä naapurit? Mä en näe täällä. Tuolla on ehkä joku, joka saattaisi ehkä nähdä. Se, kenen me tehtiin viimeksi remontti, sen taloveden remontti, niin se saattaa ehkä jollain kiikareilla nähdä, mutta niinku, okei. No niin, tästä saat työlistan. Ovet ja ikkunat. Ja budjetti on 2 000. Kyllähän meille se hoidetaan. Eli tämmöselle saarelle, 2 000 tähän pitäisi tehdä joku remontti, tähän taloon. Ikkunat ja ovet. Okei, ne ostetaan tällä tavalla, ne ostetaan ne veneet näköjään. Mä haluaisin oman veneen. Joo, koska tonne niin. On aina ärsyttävä mennä tuon taksia joka paikka. Ei minnekään Espoossa lähde nyt. Ja siis taas. Taas kun me lähdetään kiitämään jonnekin kauas. Okei, mennään vielä oikein idylliselle paikalle tähän näinkö päällekin katsomaan niinkö. Espoor, mitä sä teet nyt? Yritäs please. Siihen niin, no niin, hyvä. Eli, tääkin on tämmönen spuge-luola. Jestas. Täällä on tämmönen miniskidi vessa. Okei, mut siis niin, me nyt ei revitä niin muuta kuin nää ikkunat pois ja sitten ovet. Ja jos jää rahaa, niin vedetään uusi ulkoasu siihen taloon. Aun ikkuna pois, naismos ikkuna pois, vaka vanha ovi pois. Vedetään tosta ylös, se ikkuna pois ja se ja se pois. No niin. Eli jätkä haluu 4 ikkunaa. Ja 2 ovea. Niinku sillä olikin jo. Eli minkä sellainen ovi olisi hieno tämmöseen taloon? Koska tää on tämmönen vähän niinku tämmönen ränsistynyt, tämmönen vähän niinku tämmönen palmuparatiisi. Voitais pitää oikeastaan joku semmonen puinen, semmonen hieno ovi. Semmonen, mä en tiedättekö te mitä mä tarkoitan, mut semmonen niinku jännittävä. Okei, se pitää olla siis yhden. Näköjään pitää oikein olla, niin se ei mahu. Eikö se muka mahu tohon? Miksi tää ei mahu tähän? Onks toi lamppu tiellä vai? Mikä siinä on? Nyt se mahtuu. Mutta ehkä toi oo se ovi kuitenkaan, mitä mä haluan siihen. Joten just tämmönen. Vedetään se tähän puolelle noin. Me saadaan tohon vähän isompi ikkuna sitten tohon noin. Näin, ja ei se saa näköjään siihen enää. No, myydään se. Ehkä ei siis toivottavasti se ei suutu siitä. Sitten ikkunat. Mun mielestä ikkunoissa on semmoset hienot bambuikkunat. Mutta mä en oo varma, onko semmosia olemassa. Voisi oikeastaan vetää tänne. Tässä oli yksi ikkuna, eiks ollu? Vetää tohon tommonen. Ja sit vedetään tännekin puolelle semmonen samanlainen. Ja sitten, ai toi taksikin tarvitsee ovi. Ups, mä unohdin sen. No mä menen sinne se vaka vanha ovi, vai tämmönen? Mikä tämä on? Kertokaa mulle, miksi tähän ei mahu ovi? Mun mielestä siinä oli joskus ovi. Onko se tässä portaissa sitten se ongelma? Niinkö? Joo, portaissa on se ongelma, okei. Noin, eli sitten vedetään nämä pois tästä. Ja sitten ne portaat takaisin. Minkälaiset portaat ne oli? Niitä ei näkään. No me vedetään näin sitten. Noni, se on siinä. Se tulee nyt tohon eri lailla, mutta ei voi mitään.
ei se varmaan häntä haittaa tuota herraa. Noin, nyt on 2 ovea ja sitten vielä 2 ikkunaa halutaan. Sillä oli 5 ikkunaa, joten me ei oteta sitä pois yhtään. Voisi vetää tämmönen tuplaleveä superikkuna, en mä tiedä, ehkä se ei sovi. Tämä! Siinä on hieno ikkuna, juu! Ja sitten me vedetään joku pikkuikkuna tänne. Mutta, no niin, siinä on. 4 ikkunaa, no niin. Jäi 1950, joten koska tää oli ulkoasun remontti, niin voisi oikeastaan vetää tuohon uusi maalipintakin, koska se todennäköisesti tykkäisi siitä. Nyt varmaan naapuritkin arvostavat hieman tätä hänen taloaan, jos eivät tähän mennessä ole arvostaneet, koska mun mielestä on aika hieno nyt. Tuossa voisi kertoa jo asuakin melkein. Sitten me vedetään tähän jotain hienoja puistikkoja, siis pensaikkoja tähän pihalle. Tommonen hieno ja tuollanen ja sitten vaikka tommonen tuonne taakse vielä. Niin nyt on hieno tommonen pieni kukkaisistutelma tossa ja tätä eikä jätkä oikeesti, jätkä kylpeä täällä ulkona, niinkö? No pitäähän me nyt saada siihen joku semmonen, onks täällä semmoset semikorkeet aita, että se ei näy ihan kaikille. Koko maailma ei saa tietää, että hän käy suihkussa. Noin! Ja sitten tän toisellekin puolelle vielä. Oi, nyt on hieno. Tästä tuli aivan niin valtavan upea tästä meidän. Noin, sehän kelpaa. Mitä sanotte? Eli siis tässä tämmöiset. Tuossa on aika iso toi. Oikeastaan pitäisi vetää näihin verhot vielä, joo. Noin, se voi tai itse pois sinne. Okei, tässä talomme. Mä tein vähän lisäyksiä, mitä se ei pyytänyt, mutta näin niin. Miltä se näyttää? Mä antaisin. Musta se tuli paljon hienompi. Musta on nyt jo melkein inhimillisen näköinen. Ehkä 9/10. Juu. Eli ilmatoremontin valmistumisesta. Hienoa. Hyvä Espoor. Tapu. Soitatko sä nyt sille puhelimeen vai minne sä menet nyt? Nyt soitellaan tonne niin herralle. Herran, mikä sitä meni? Andrei Varadi, ja sanoi niin, hän saa uuden talon. Mikä tuolla menee? Hei, mitä? Merenneito, juupeli. Aika upeaa. Hei. Onks toi sallittua? Mä oon nyt aivan hämmästynyt. No, antaa mennä, sinne se nyt meni. No niin, sieltä tuli. Hei, Andrei Varadi, onkohan venäläisperäinen henkilö? Se on siinä edessä, Espoor, ei tarvitse kuulla tuolla tavalla. No niin. Aquard Sims, no niin. Nyt Espoor selittelepäs nopeammin, niin päästään maalailemaan pikkuhiljaa. Minnekäs sä meet? Onpas kyllä hidas kävelytahti. Sä kattelet nyt niitä kukkia. Taitaako tykätä niistä? Kattelet tätä taloa täältä. Ai niin sä katsoit tätä taloa täältä ulkopuolelta tietysti. Tuleeko nyt kertoa meille, että miltä tuntuu? Ei, kun menee vielä katsoa sisältäpäin varmaan. Olettaisin. Se näki, että me tehtiin tähän tämmönen. Ja se on varmaan kiitollinen siitä. Mä osaan katsoa tuohon pohjaan laitettu joku väri, koska se on vähän innoittavaa laittaa märät jalat tommoseen. Noniin, kuunnellaanpa sitä nyt ja mitäs tuntuu, että onko hyvä fiilis? Huippu fiilis. Onko semmoista biisiä? En mä oo varma. Noniin, tää on nyt jotenkin niin kankeaa tämä pelailu nyt tässä, kun Sims vähän nyt on tämä tekoäly vähän kuollut. Noniin. Joo. No niin, se kertoo meille, ja mitä? Taas? Ei tällaisessa kodissa voi elää. Sinun pitää hoitaa ainakin perusasiat kuntoon, kun lopetat työskentelyn. Mitä? Mä hoidin ne asiat, mitä mä niinku... Mä tehtiin se, mitä pitikin. No, katsojat, te voitte kertoa mulle, mikä tossa meni vikaan, koska...
te tiedätte aina niin hyvin. Eli kertokaa mulle miksi, mikä tossa meni pieleen. Eli me voitais vetää illallinen kumma carbonara. Ja sitten me tarvitaan energiaa. Joo, okei. Okay. Hei Espor! Vastappa siihen puhaltimeen kuule ekana nyt. Joo. Tuleeko sitten taas joku tehtävä? Mä en tiedä, toi katutaidetehtäväkin pitäisi suorittaa, mutta tosiaan sitä vetää se yöllä. Tarik Scott halusi jutella. Haluatko Espor 3 jutella hänen kanssa? Kuka on Tarik Scott? No voidaan me kai jutella sen kanssa, mutta mä en tiedä kuka on Tarik Scott. Ai tämä! Ystävä. Me tehtiin tolle se varmaan se... me tehtiin sille se joku homma. Tästä pystyy ostamaan veneitä. Scott vesireki. 230 vaan. Joo. Sitten kissanpäivät polkuvene, yleisomaisuus purjevene, eikö soutuvene, Karviumon Martti polkuvene. Täällä on valtavasti kaikkea. Tää on 2000 tää purjevene. Mihin se pystyy yhteinen kiinnityspylväs? Tähän, no niin. Siihen pystyy laittaa se meidän veneen kiinni. Eli me vedetään toi tohon. Ja sitten me vedetään tuonne motoriskoteri, noin. Siinä on meidän... Olisi sanonut varmaan eri värisenäkin Hei. No, tässä on oranssi nyt. Me vedetään tämmönen oranssi. Siinä on jotain hienoa tommosta kangasta. Tai tommonen... Toi on tommosta hienoa. Eli me vedetään oranssi myös myöhemmin se toinen, joka on sininen. Sitten kun meillä on vähän enemmän mania. Osta veneperäkärry. Ei me haluta nyt ostaa veneperäkärry, koska meillä ei edes venettä. Meillä on vaan skootteri. Espor nyt. Lopetapa sit se puhulimeen. Sä oot jätkää jutellut tunnin jo. Voi, me ei nyt taaskaan kerätty maalailemaan, mutta kyllä me nyt tänään maalataan, koska me ei olla niin väsyneitä, että me tarvittaisiin sanoen niin. Me voidaan mennä vähän myöhemminkin nukkumaan. No niin. Mitenkäs meillä on kulunut energiaa noin vähän oikeesti, mä en tiedä. Mutta me nähdään tällöin sitten tästä lähtien niin kuin eri paikkoihin. Ja aani niin vie roskatkin, nekin pitää tehdä kyllä. Sieltä tuli kumma carbonara. Eikö ole nälkä? Vedä nyt! Oi, piti viedä roskat ekana, niinkö? No joo, siltä näyttää. Posliini roskat siellä. Älä nyt venyttele enempää, kun viet ne roskat. Oi, kun pitää ottaa ulkovaatteet päälle ennen kuin lähtee viemään roskia. Oi, Sims, mä rakastan sua. Se on ihanaa, kyllä. No niin. Kauan naamaa. No niin, et siivoa mitään. Mä heitän sen pois. Ja Espor. Sulla ei ole vielä niin paljon energiaa, että haluat nyt maalaamaan sitä. Vedetään tommonen keskikokoinen maalaus. Me mennään maaluriksi. Jätkä vetää tolle matkalle sateenvarjon. Hei, me pitäis varmaan vetää tähän kyllä oikeastaan katos tähän päälle, koska muutenhan... taulu kastuu, apua! Nyt meillä on katos siinä päällä, ettei sitten kastuta ihan likomäräksi. Niin, hyvä. Hyvä Espor, sä oot kyllä insinööri. Näköhän sä niinku maalailet siinä nyt. Missä me maalataan ulkona ensinnäkin, kun sataa ja... No, en tiedä, Espor on outo. Me siellä me on nyt aloitettu se... Mä käydään nyt kylvyssä. Ja ukkonenkin tuli. Nyt äkkiä sisälle kuulee Espor. Okei, siinä kuuluu 50 minsaa siellä kylpyssä, no niin. Ja Espor on nukkunut näköjään jo vähän aikaa. Ja nyt meidän pitää nukkua siihen, että on täysin löytty 10 asteen aamulla, okei. Ja... valot pois. Sitten mennään... Amme avain kylpyamme, ja pois, ja siellä suihku. Ja... Minkä sellainen olisi hieno? Vedetään toi tohon, ja sitten vedetään toi, ikkuna vedetään tähän, ja sitten toi noin. Mutta nyt toi pytty pitäisi ottaa tohon. Vähän tehtiin remonttia täällä meidän kylpyhuoneessamme. Pytynkin voisi oikeastaan alavessan vetää ihan uudeksi pytyksi tommonen. No nyt on viimeisen päälle, kuule, me vedetään tähän vielä joku uberhiano. Ylhäisyallas tommonen. Noi. No nyt meillä on ainakin sitten viimeisen päälle nämä. Ja sinne meni kaikki rahatkin, mutta hei! Eikä se ollut siinä!
Tällä kertaa Simsia, tai sitten se olisi Simsia tätä päivältä. Tykkäkää videossa, kommentoikaa varsinkin siihen, että miksi se ei tykännyt sitä mun työstäni. Kertokaa oma mielipiteenne, minkä siis siihen tuli. Tsekkaa kanavista tilannut ja tsekatkaa Esporkomisen Facebook ja Twitter-sivut. Mutta ei varmaan muuta Simsia ensi kerralla joskus, mutta minä Esporkomme, moi moi.